Siinä on nimittäin. Siinä on tilit kohdallaan, että mä luulen, että me myydään kitarat ja ruvetaan myymään kämppiä. Otetaan sille. Toinen vaihtoehto oli pökäle, mutta onneksi nyt tuli tää valittua kuitenkin. Tämä pökäle olisi ollut kyllä jotenkin. Ajattele, kun pienet tytöt olisi festivaaleilla pikkuhameessa ja biksun yläosassa ja huutaisi, että pökäle. Se, että kun ei ole ollut noita tommosia alhoja, niin silloin ei ole tullut myöskään tehtyä niitä sellaisia paskoja levyjä, mitä jotkut, esimerkiksi nämä tamperelaiset pitkän tien kulkijat, kun siellä, en sano nimiä, mutta siellähän on sellaisia lättyjä, että siellä on järkyttäviä helmiä ensiksi. Sitten on ihan käsittämätöntä sontaa, mitä ei voi niinku edes uskoa, että miten se on niinku mahdollista. Jätkät! Varmasti on, ja itse asiassa nyt kun katsoo noita luokkakavereita ja tommosia, niin toi Santapukki, se on niin erikoismies, että harvat on niin erikoismiehiä. Sanotaan näin, että mä ihmettelen niin kuin Hanna Erikssonia, joka on kaunis nainen, että mikä vetoo tommosessa kirvelä tehdyn näköiseen jätkään, niin kuin naisistakin niin puhuttiin. Tunnetko itsesi kateelliseksi, kun olet Sipen kanssa saunassa? En missään nimessä siis. Siinä suhteessa muahan on paljon enemmän muutenkin siis. Joskus silloin, kun noita tanssilavoja vielä oli, missä keikkaantiin, niin nehän siellä köyrivät toisiansa pitkin siellä niin kuin niitä lavojen nurkkia ihan melko avoimestikin. Niin. Toki mä en tiedä, tota pitäisi kysyä Mustajärveltä, että onko sitä ollut aina, koska sehän nyt on nähnyt ihan kaiken mitä on, ja se on varmaan ollut itsekin siellä. Mutta. Nukahdiksi. Sitten katsoin, että sit oli fanipojan bändilautailla ja pikkulikat aivan sekaisin. Sitten tajusin, että ei vittu, että nyt tuli muuten turpaan lämpäriltä niin, että suhahti. Oli nimittäin negatiivinen yhtyeestä kyse. Se on vielä kovempi kuin tää Turun trompi vai mikä frompi behind vai mikä? Trombi frompi behind. Mä en siis tää turkulainen nätti poika, joka nyt vetää se. Robin. Ai se oli Robin? Trompi. Tää kaikki on dokumentoitu ja nämä nauhat tarkistetaan siinä vaiheessa, kun siellä on Kostelo ja Mustajärvi vetää meikää kuonoon.